No niin, tehdäänpä sitten kuormaliinan kiinnittämisestä tämmönen video. Ja sehän ei ole niin vaikeata hommaa, mitä moni luulisi, mutta joillekin se voi olla vaikeaa, mutta ensinnäkin valitaan kuormaliina semmonen, että se on tämmönen, että se ei ole semmonen tuuman leveä, vaan se on 2 tuumaa leveä, niin tämän kanssa pärjäilee paremmin. Ja pistetään tämä kiristäjä tällä tavalla niin kuin nippuun tässä alkuasennossa. Ja pistetään vaikka kiristäjä ensin kiinni. Tällä, että koukku on näin päin. Heitetään se tonne noin. Tällä tavalla. Sitten otetaan tämä liina. 5 senttiä leveä, ei joku 4 ehkä. Niin täälläkin on koukku. Ja pistetään tämäkin koukku täältä yläkautta tänne. Niin kuin näin tästä tänne. Niin se yleensä pysyy aika hyvin. Sitten tässä liinassa on 2 puolta. Toisella puolella näkyy raitoja, toisella ei ole raitoja. Niin tästä raidoista pääsee vähän kartalle, onko se suorassa, mutta mä teen aina niin, että mä vedän sen tässä kohtaa niin kuin käsieni läpi, oikasen sillä, että siinä ei ole vittaksia. Ja näin, nyt nähdään täältä, niin täällä lähdössä on raidat ja täällä on raita, eli tässä oli tarkistuskohta, että niin ollaan samoin päin. Ja nyt tässäkin näkyy raita päällä. Tässä on näköjään molemmin puolin, mutta yläpuolta kun pistää koukun näin, niin homma toimii. Ja nyt meillä on tää kiristäjä tässä niin kuin nipussa. Ja jos tää änkee vähän huonoon asentoon, niin tässä kohtaa tää ikään kuin tää liinan kolo, niin sit voi niinku hiukan, vaikka yhden napsauksen tollain vetää, niin nyt se liina menee täältä, kun sen syöttää näin, niin se menee aika kauniisti. Tosta. Mä näytän millä ihmiset yleensä tekee, niin se on tässä. Tää on alkuasento ja ihmiset lykkää täältä. Ja sitten ne ihmettelee, kun se muljuaa tässä edes takaisin tällä tää näin. Ei tästä tuu mitään. Olisi voinut sanoa toisillakin sanoilla, mutta en sanonut. Mutta edelleen raidat päällä. Ja nyt mä lykkään sen tuolta. Ja vedän tässä kohtaa nyt sitten löysät pois. Näin. Mä voin vetää tällä vasurilla nyt tiukkaansa. Ja sitten mä lähden täältä kiristämään. Ja sopivasti vedetään tiukkaan ja sitten laitetaan noin lukkoon. Ja se on siinä. Ja nyt kuvaaminen jatkuu, koska nyt me avaamme sen. Ja se tapahtuu, se avaaminen, nyt kuvitellaan, että nyt ajettiin vähän matkaa ja nyt tultiin uudestaan. Ja nyt lähdetään avaamaan tätä liinaa. Niin otetaan tuossa on toinen lukitus, kuvas näkyykö tää sieltä. Niin vedetään täältä tämmönen lukitus auki, jolloin tämä kääntyy tänne tällä tavalla. Ja sitten täällä on tämmönen avausmekanismi. Pidetään tätä avauskohvaa täällä ja väännetään se tonne yli. Niin se avaa myöskin tämän toisen lukituksen täältä. Nyt se oli sen verran löysä, se on sen verran joustava tää mun kapistus, että se ei oikein niin kuin sellainen naksahtanut auki. Mutta periaatteessa kun se vääntää oikein auki saakka, niin se aukeaa heti. Mutta nyt tässä kohtaa mä otan täältä kiinni. Täällä on tänne toinen lukitus. Mä otan kummastakin. Vedän nää vasemmalla kädellä ja oikealla kädellä täältä tämmöiset lukitukset näin auki. Ja nyt mä saan sen liikkeelle. Tää niinku vapautuu silloin tää kela. Ja nyt se vapautui. Ja nyt mä vaan vedän täältä tän liinan pois. Tällä viisiin. Näin. Ja sitten mä taitan tän seuraavaa käyttöä varten taas nippuun. Ja se otan irti, se on tossa. Ja sitten otan liinan täältä irti. Ja mä kelaan tän tällä tavalla. Yleensä mä en niitä viitti rullailla, mutta mä vedän sen tällä kelalle. Ja sitten mä pistän sen tänne kassiin. Näin. Niin tämmöiseen pakettiin kun se jättää, niin aika mukavaa on ensi kerralla aloittaa. Ei ollut vaikeeta. Pistä kiinni vaan.